sun täytyy laskea? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Osuva. Ja siihen. Sun pitää jäädä siihen, mihin sä tiput. Joo. Joo, mä jätän. Tuli vähän unohdin. Mä oon tippunut. Tippunen. Mä oon tippunut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Kuinka monta kertaa mä kuolin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keltainen. Munkin pitää aloittaa muuten nauha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joo, joo, joo. Älä yksi. Okay. Jes, hieno. Sieltä tippu. Tää on 2 tippuun. Yks pois. Kelto. Joo, mä oon kelto. Yks. Venä. Oh, varo. Venä, anna kelto. Yks, 2. Mä sain tuot pidemmät. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seinä tulee niskaan jo. Laitetaan toi johonkin. Sori. Missä se on? Se on tossa heti tossa paneelin takaa. Okei. Tuon kopin takaa. Joo. Hemmetti, ei osaa tulla päälle. Nää 2 tuli mukaan. Oho, summa! Laski jakaa mut tälle. Eikö sun täytyy laskea? Aikaa. Joo. Asuma. Mulla osutti joku tyyppi tuolta osui mulla äsken. Suora kumpi. Onko? Tule revaan mut sit. Ah, sori. Kaks pois täältä. Ei haittaa. Onks te tippuneet? Joo, okei, joo, ota. Oota mä jeesa. Saiks se jo? Joo, hyvä. Hyvä, täällä on monta pudonnut täällä pihalla. Tosi monta. Joo, joo. Täällä on tosi paljon tippuneet. Anna käsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keltainen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keltainen. Mennään vaan. Yks, kaks, kolme, neljä, viis. Keltainen. Me oltiin varmaan kummatkin keltaisia. Keltainen! Joo, hyvä. Keltainen. Teillä on yks punainen siellä. Okei, se ei vaihtanut nauhaa. Yks. Niin on tää kaveri, mä otin sen just vasta. Joo, okei, se ei vaan kerää. Mitä, että on aika hyvältä jo? Keltaista. Joo, keltainen. Joo, näyttää tosi hyvältä jo. Sisälläkin oli keltaisia viimeksi. Joo. Keltainen. Tää on tyhjä. Ei tieto tyyrmästi. Tyrmä tyhjä. Joo, täällä oli tyhjä. Katsotaan se vessakäytävä. Voitko toi yläkerros olla? Voi, joo, kyllä se voi. Keltainen.
Kato ylös, mä kato oven sun takat. Joo. Ei varmaan, kattokaa ihan rauhassa. Toinen äijä ylös kanssa. Keltanen! Keltanen! Joo. Keltanen! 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 Mahtuuks olla siinä? Oliks ylhäällä tyhjää jo? Keltanen. Joo, keltanen, keltanen. Kyllä se varmaan oli sit siinä. No, posti kapottu. Onks se siinä? Ei siellä oo kättä. Kyllä te oli siinä. Peli ohi! Peli!